No niin, aloitetaan palkintojen jako. Kaikki varmaankin on täällä ja sanotaanko kello on pykälässä. Tämä päivä on pulukassa palkintojen jakoa vaille valaamista. Päivä on ollut mielenkiintoinen monellakin tapaa. Ja tietysti se on ollut niin kuin raskas ja kilpailijoilla niin on sykeen noussut tuolla ammuttaessa. Palkinnot jakaa tänä päivänä Pohjois-Savon metsästäjäpiirin varapuheenjohtaja Matti Räsänen. Hänellä on apunaan Sonkajärven erä- ja urheiluampujien puheenjohtaja Timo Tuovinen. Ja sitten näitä palkintoja meillä on ojentamassa äiti ja tytär Pervi Väisänen ja Rosa Väisänen, isä ja poika Mikko ja Mikael Kumpulainen. Aloitetaan palkintojen jako. Ilma Hirvi, sarja M50, ensimmäinen ja Suomen mestari Jukka-Pekka Jokela, Pohjois-Häme 271 pistettä. Toinen, Antti Liuttula, Pohjois-Häme 270. Kolmas, Markku Jetsonen, Pohjois-Savo 267. Ja sitten vielä niin annetaan parempaan sihtiin pussijauhoja, että saa puuroa tehdä tuossa. Neljäs, Marko Saukkonen, 263 pistettä. Viides, Tero Pitkänen, Pohjois-Savo. 261 pistettä. Kuudes, Jukka Varis, Pohjois-Karjala, 257 pistettä. Kiitoksia. Seuraavana Ilma Hirvi M60. Ensimmäinen ja voittaja Kari-Matti Reijola. Kymi 264, uusinnassa 18.
Toinen Tapani Koskela Uusimaa 264 Uusinnassa 16. Kolmas Juha Häklin Etelä-Hämeen 259 Uusinnassa 16. Neljäs Ari Haikarainen Pohjois-Savo 259 Uusinnassa 15. Ari lähti, Jukka ottaa vähän nuorempi versio. No niin. Viides Osmo Tillillä Uusimaa 258. Kuudes Tapio Kortesoja, Satakunta 254. Kiitoksia. Siirrytään sarjaan Ilmahirvi N50. Ensimmäinen ja Suomen mestari Tuula Räty, Pohjois-Savo, 249 pistettä. Toinen Mervi Väisänen, Pohjois-Savo, 239 pistettä. Kolmas Minna Suomalainen Pohjois-Karjala 228 pistettä. Neljäs Armi Ylimäki Pohja 227. Viides Sirkka Savukari Kymi 224. Ja kuudes Tuula Vartiainen Pohjois-Savo 222.
Kiitoksia. Luodikko M50. Ensimmäinen ja Suomen mestari Kari Kortelainen, Pohjois-Savo. 283 Suomen ennätys. Toisena Markku Jetsonen, Pohjois-Savo. Sama tulos, 283 pistettä, Suomen ennätys uusinnassa 9. Kolmas Jukka Varis, Pohjois-Karjala. 281 pistettä. Neljäs Vesa Santakangas, Etelä-Häme, 274 pistettä. Viides Veli-Pekka Laukka, 274 pistettä. Kuudes Timo Pylsy, Kymi, 270 pistettä. Kiitoksia. Siirrytään sarjaan ilman luodikko M60. Ensimmäinen ja Suomen mestari Asko Alatalo, Pohjanmaa, 277 pistettä. Toinen Reino Uuttu, Varsinais-Suomi, 276 pistettä. Kolmas Aimo Alatalo, Pohjanmaa, 269 pistettä. Neljäs Veli-Matti Pekkanen, Kymi,
268 pistettä. Viides, Osmo Tillillä Uusimaa, 268 pistettä. Tiilillä, joo. Ihan oikein. Ja kuudentena Heikki Kossila, Pohjanmaa, 266 pistettä. Kiitoksia. Siirrytään sarjaan ilmanluodikko N50. Ensimmäinen ja Suomen mestari Mervi Väisänen, Pohjois-Savo, 268 pistettä, uusi Suomen ennätys. Toinen Sirkka Savukari Kymi, 266 pistettä. Kiitos. Kolmas Minna Suomalainen, Pohjois-Karjala, 264 pistettä. Neljäs, Armi Ylimäki, Pohjanmaa, 260. Viides, Tuula Räty, Pohjois-Savo, 250. Kuudes Päivi Jetsonen, Pohjois-Savo, 241 pistettä. Kiitoksia. Sitten siirrytään junioreihin S13 ilmaluodikko. Ensimmäinen ja Suomen mestari Riku Raja, Pohjanmaa, 300 pistettä. Suomen ennätys. Toinen, Aatu Ralli,
Pohjois-Karjala 299 pistettä. Kolmas Kirsi Torvasti Uusimaa 298 pistettä. Neljäs Ilari Aaltonen, Lappi, 297 pistettä. Viides Milja Pyykkö Pohjois-Karjala 295 pistettä. Kuudes Lenni Pappinen Pohjois-Karjala 291 pistettä. Pappinen lukee tuloslistassa. Sinä ne tulokset sieltä. Vaihetako? Sieltä tullaan valkinen kaikille. Seitsemäntenä Akseli Tiainen, Lappi 296. Tulee hakemaan huomenna. Joo. Sitten kymmenentenä Juho Kanervala Uusimaa 280. Yhdestoista Virro Heinonen Pohjois-Savo 181. Huomenna tulee. Joo. 13 Kimmo Torvasti, Uusimaa 175.
171 pistettä. Oli Markku kaikki. Oli. No niin, sitten me tiivistetään sillä viisi, että sinä tästä tänne näin. Katri kaas, voitko vähän tuulettaa? Kiitti siihen kirsi tulihan. No niin, kiitoksia. Seuraavana on S13 joukkuepalkinto. Voittaja on Pohjois-Karjalan joukkue Aatu Ralli, Milja Pyykkö. Tenni Pappinen, 294 pistettä. Toinen Lappi. Ilari Aaltonen, Aki Aaltonen, Akseli Tiainen, 289 pistettä. Kolmas, Uusimaa, Kirsi Torvasti, Juho Kanervala, Kimmo Torvasti, 557 pistettä. Ja ennen valokuvausta S13 sarjan joltakin kilpailijalta on kiikarin suojus täällä. Saaperi minulta. No niin, ja sitten tuuletuksia. Kiitoksia. Ja vielä yksi asia. Matti, olepa hyvä, käypä tuohon. Niin, sinä Matti, nyt. Timo, tässä on. Joo.
kiitoksia, ole hyvä, saat tämmöisen muistoksi meiltä ja tuommoisen sitten. No niin. Kiitoksia! Entäs se arvonta? Arvonta vielä pitää suorittaa meidän tosiaan.